No niin. Täällähän sitä olla ja vielä olisi päivä. Huomenna olisi vielä töitä ja sitten alkaa lomaa ja pitää sitä sitten lomaa reissukin tehdään tuonne. No en minä kyllä vielä sano minnekin se tehdään, mutta täältä pikkupoikia käätte yhdessä paikassa ja jonkun matkoon joutuu ajelemaan sitten. Ja pieni semmonen kerran pari yötä tullut sitten hotellissa pari yötä siinä ja näin niikkästi. Silloinpa se loma alkaa maanantaista keskiviikkoon heti, niin ollaan lomalla. Ja sanotaan lomaa reissulle ja näin. Eikkat siinä. Tosiaan siinä on kamerassa, kun se linssi, niin siinä on tosiaan niin joku sormenjälki siinä linssissä, siksi se näytti se kuva semmoiselta sumuuselta. Minun pitää vielä sitä vähän viiksota sitä hommaa, että tuota vähän sijäätte sitä linssiä. Kyllä minä tämä, kyllä sekin mennään sitten vlogikamerana, mutta kyllä se tämä Osmo on paras vlogikamera tällä hetkellä mulla, mutta varmaan kalastuskäytössä lähinnä tulee sitten sitä Sonya käyttämään. Ja tänään tein sitten Volvoon tietenkin Kiurumäen Tepoolilla. Tepooli on minun perushuoltopaikka, niin tein tuommoiset perushuollot, öljyn vaihto, moottoriöljyt vaihdatin ja sitten vaihdatin vaihelaatikon öljyt. Eli automaattiloota, niin siinä huoltokirjassa ei ollut merkintöä, että on kaukainen merkintä automaattilaatikon öljyjen vaihdosta, niin vaihdatin ne öljyt siihen. Mutta ihan hyvältä näytti, kun se poisti ne öljyt, niin siellähän on sillä poistopropussa semmoinen magneetti, joka kerree sitten, jos siellä olisi jotain metallijäämiä irronnut, niin oli ihan puhta, että ei ollut mitään semmoista siellä seassa, että olisi laatikko enemmälti kärsinyt. Mutta semmoiset huolot on nyt tehty, niin tiedätte, että pääsee tuossa jonkun kilometrin voi ajella, että on vaihdettu laatikoöljyt, niin ei tarvi heti ruveta uudestaan vaan. Ja moottoriöljyt sitten 10 000 kilometrin välillä minä olen aina vaihtanut ja perushuolot tehnyt ja nuin. Eikä siinä sen kummasempia. Ja sitten tuo jakopiahan tuohon on. Sillä jakopialla ajella on vielä semmoisen 50 000 ennen kuin tarvii sitä remonttia, että se on tehty liikkeessä tuohon. Ja kylläpä siinä kaikki muu oikeastaan on sitten tehty. Että ei tarvii tuommoisia niinku kriittisiä remontteja miettiä. Mutta ainahan ne aatot, mistä sitä etukäteen tietää, mitä niihin tullaan, mutta edellisellä Volvolla kyllä siihen ei tarvinnut paljon tehdä. Ei, mikä se sieltä tullut? Joo, pitää kohta isinkin kahvin juontille. Se on meikällä se Volvo ja sitten on emänä vaimon Ryysleri. Mutta tällä ei lähetä sitten reissuun, vaan me lyhyvään sitten lastenistumet Volvo ja lähettää Volvolla käymään sillä reisussa, että isommat pojat on sitten tuolla isänsä luona, niin no isommat pojat, niin pikkupoik Eljami ja Eemin kanssa lähettää sitten sinne reissu. Niin, Volvolla lähettää sillä reisussa käymään. Ei, me nyt kun ensi viikolla sitten lähettää. Vähän käymään reisussa. Ja Ryysleri tosiaan, niin eihän sitä tällä kun lähtisi ajamaan tämän käymään, niin se vie sen verran polttoainetta, että siksi pitää lähteä Volvolla, että dieseliä tuo ei syö kuin semmoisen. Se on nyt semmoinen 5,8 litraa ollut. 5,8 litraa on keskikulutus ollut ja sitten kun traileria on vetänyt, niin 6,1. Sen verran nousu sitten kun laittaa trailerin perään.
Mutta viimeis kun tankkasin tuossa täätteen, niin, tai siellä aatoliikkeessä laittavat tankin täätteen, niin JS Automotolla, niin 1600 kilometriä niin kuin täydellä tankilla piässö. Ja pystyyhän sitä vielä varmaan niistämmänkin, että ajustahan se riippuu, että miten sitä polinta polokko, niin kyllä sillä ihan hyvin tankillisella hurraatta. Joo. Mutta ei tässä. Tämän kummoisen, mutta reisusta tehdään. Minä tiedän tosiaan videon sitten. Tai videota siitä varmaan paikan pieltäkin, että hotellista lattalle ja näin. Niin. Katsotaan sitten, että missäpäin maailma tästä olla. Voitte toki arvalla, että missäpäin maailma minä tulen olemaan ensi viikolla, mutta ette vittu varmasti arvaa. Ette varmasti arvaa. Ja metsässä. Kaupunkia ja kaupunkia ja paikko, mihin menen, ette varmasti arvaa. Mutta sitten se selvii ja sitten voidaan kahtoa, arvasko kukka. Oikein. Siitä saapi kunniamaanina saapi. Jos tietää oikein. Ukkonen sillä vielä tuntuu jyräätelevän. Huomulla tuli vettä niskaan. Ukkonen tuntuu jyrisevän. Kyllä se ukkonen jyrisi. Pitää lähteä kahvin juontiin, ei muuta kuin näihin kuvia tunnoin.